mä vietän. Hyvä tää hyvineen. Ja jotkut ulkomaalaiset silti vaivautuu tätä ainakin koklaa, kun jaksaa vaan toistaa, että very delicious. Olishan se Veikko mulle tietenkin tarjonnut toisen, että mä nostin käden pystyyn, sanoin, että tattista vaan. Mä lähdin, häippäsin pinkoon. Veikko oli valmis kustantamaan minulle toisenkin brändin, mutta torjuin. Ei kiitos, poistuin pingoon. Kyllä tää roppa repsahtaa meinaa äkkiä. Siksi vartta me jätkien kanssa käydään tuo Santsulla pyhisinkin meinaa. Keho rapistuu, jos ei tee mitään. Siitä syystä me kaverien kanssa pelailemmekin leikkimielisesti sattumanvaraisin joukkuein Pikkusantamontulla. Mutta sitten kun tulee tänne taas kesällä ulkomaalaisia, niin yksi mikä on tärkeää, niin ne pitää opettaa mitä musta makkara on englanniksi, eli sehän on black sausage. Ja mitä musta makkara nimenomaan sisältää. Se onkin pieni arvotus, mutta puhutaan se ja kerron sulle ja teille englanniksi. Siellä on water, pork, rye roast, pickin, big rice, rye salt and onion. Menisimmekö naimisiin? Olisiko se mahdollista? Panin merkille kyyneleet hänen silmissään. Sitten hän huokaisi. Kyllä. Pipa siinä meinas pudota ritsiltä, kun mä vedin karmeita muuria pättäröitten yli. Moi. Oot sä, meet sä, tuut sä, voit sä? Mitä helvettiä sä puhut? Eikö sä osaa sanoa, ook sä, meek sä, voit sä?